No niin, tällä kertaa taas mennään vähän Hyperdimension Neptunian Rebirthin pariin. Viimeksi tossa noin ei kauheasti tapahtunut, kun tuli tota vähän alkuintroa ja tommosta noin, niin meni vähän tekstin puolelle, mutta katsotaas nyt tässä, mitä me täällä kertaa keksittäisiin. No, tämä on kilta. Vähän kaikenlaista duunia ja tehtävää löytyy tää. Katsotaas nyt, että se on tavallaan luola, niin se, mitä se olisi. Joo, jos on ollut tilauksen homma. Tässä tullaan noin. Joo. Joo. Mennään sitten keitä. Mitäs tehtäviä meillä olisi täällä? Boxer XO. Tein tän perushomman. Hyväksytään kaikki vaan. Mikä voisi mahdollisesti mennä vikaan. Paitsi kaikki. I'm Kim Chuya Nana, singing dancing idol. I can fight singing too, you know. Ramen Noodle Factory. I have to go and see one. Finally, the time has come. My time. I hope my time isn't timed. Joo, no jos me nyt tuolla niin kauheasti sählättäis. Näin tonne monsteri puolella tosta. Kompa. Mitäs me täällä tehdään? Osigotono kuasi naijuu yonde nakattan desu ne? Lukenu sitä pientä tekstiä. Come on, ei kukaan sitä pikku tekstiä lue. En ole koskaan, enkä tulekaan koskaan lukea. No ei siinä mitään reteiltävää. Osigotono naijuu desu kedo. Donna monster san ga iru no ka toka. Ajasii tokoro ga nai ka o shiraberun desu. Pitä näin mennä tarkistaa noit mossat ja mitä ne. Monstereista puheen, hemmäti iso monsteri tuossa. Monta muutakin ihmistä tuli tänne, mutta kai se lähti pakoon. Oi, mikä helpotus. Mitä mahdollista mä halusin semmoista juttua nähdä enää, koska nyt mä enää tappaan porukkaita. Oi. Cha. Komennasai. Ui, jumalauti noita kerroita vahikoa ihan pirusti! Joo. Mutta noin. Nyt pitäs... Nyt menee... Ei saakeli. Ai saakeli. No ehkä jos... Ei niin pahoja vihuja tuu vastaan. Jos pitäis periaatteessa grindata aika hyvin. Mut joo. Ai jumalauti, olisiko... Hei, tää on Pac-Manikin. Nice. Oi! Banjo! Ei jumalauti, mitä tää? Mitä mä nyt? Cross Gumball! Ai! Ai saakeli! Ai! Oi, nyt tulee kuolema. Mitä desu? Kuoli. Ei, ei ihan. Neppu ni stian yo. Ah, noin. Garpy. Neppu ni stian yo. Panja-san wa doko desu ka? Watashi demo no desu. Hitto, Neptuun kuoli. Pitää se kyllä herättää tosta. Kore ja kango jishu no hou ga mada rakku desu. Voi, kompa olet kyksyt.
Meidän pitää lähteä täältä käppäileillä aika saakeli nopeasti. Murhaa meitin. Mä en halua nyt mennä tappeleen ton tyypin kanssa. Yes! Yes, please! Sanoinko mä muuten helat takas, jos me tuolla tollain käydään. It's a plan to make accessories, so I want this. Joo, kaupassa voisi katsoa, mitä me löydettäis täällä. Bambuumiakkaa. Neptuunille se parantais kyllä vähän sen strenaa. Se maksais 100. Joo, on meillä se värää. Ottaa se kompalle, niin en mä tiedä, onko sillä oikein mitään. No sillä olisi näitä kaikenlaisia armoreita, mutta en mä tiedä. Ornamentteja. Joo. Tos. Katsotaan siinä, kuinka näitä tehtää tuolla. Mitä meidän ylipäänsä piti tehdä tuolla? Boxer Soul. Eikö me saatu semmoista? Doggo. Okei. Okay. No dogot me saadaan tuolta mettiköstä, kun mennään sinne käymään. Virtua Forest. Jaa, saatiin me muuten helat takas, kun me vaikutaan. Hemmettiin tuolta. Älä no. Mä saisin vähän treenattua näitä mun Super Camboja. Paransiko mä justiin, että on dog? Voi hemmä. Maksa paljon saakeli potikkaa, voi saakeli. Mä menin heittää sen tuonne vihuun. Nyt mene. Okei, okay. Ne olis kaks tommosta. Ei, mä voisin muuten hyökkää. Tossa kartallakin mä saisin varmaan yllätyshyökkäykseen. Ponk, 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 ponk. Magic supporter! Noin. Meni helposti. Dago Jelly. Yellow Petal. Herbie. Healing Grass. Mattia. Hei! Symbol Attack. Mikä tää hemmetti tää? Ei, en halua. Aksuri desu yo. Ei. Ei saakeli mä nyt. En osaa. Tuhlaile mun hiilaus välineitä niin saatelisti. Joo, näissä JRPGissä on vähän se, että sun pitäis näitä leveleitä aika hyvin. Napata ennen kuin sä menet tietynlaisiin luolastoihin. Tai sä saat kynis aika hemmeti helposti. Jos on vaikka Final Fantasya pelannut. Siellä on vähän semmosia luolastoja ja joihin sä haluat mennä vasta, kun sulla on kunnosta. Kunnolla tollain leveli. Oi. Ai, täällä oli tämmönenkin skilli. Mikko mä näen Lyra Recover 30%. Kiva. Muistaa se! Näppu! Joo, eli kompa oli mun muistaakseni tuo Compile Heartin toi avataari tässä. Neptune oli Sega Neptune. Jota ei koskaan julkaistu. Ilmeisesti. Siinä on perehtynyt niin paljon, mutta jotenkin sillä se meni. Onko tää niinku area-efekt? On varmaan. Parantaako tää vihu jokin muu? Tää oli kyllä ihan kättävä. Pitch slap. Power Edge! Mäky! Neppu siis.
Että koska en arvaa, mistä toi oli. No, tuli failupäin tästä. Neptuun on niinku... Kova tullu rikkoa neljättä seinää. Kuten te katsojat varmasti tiedätte. Kun katsotte tätä... Noin. Päivän päästä. Combo skills. Tähän tässä ei mitään. Joo, poverilla toi. Break it. Mites se olisi, jos break crush? Tuo olisi hyvä. Joo, ei me muuteta saada katsomaan. Tuo olisi hyvä. Neljäs. Pidäs vähän vaan saada näitä taitoja lisää. Bonk, bonk. Saakin. Fire syringe. Joo. Otetaan tosta vielä. Slap. Slap. Poison. Slap. No. Taas miten toimenis. Toimisko se meillä paremmin tämmönen komboketju? Siinä nähtäväs. Napsiin tuolta vähän näitä doge-dogeja. Ei ku, tuon tuon tulipi. Jes, mä osuin. Nice. Toi on. Huomattavasti parempi. Teekö sä poison? Sette vai poison? Olis pitänyt tuota Neptunin noin SP-skillit kattoo. この調子でゲーム業界を平和にするファンティショット。レベルアップです。ナッシャ。ま、ラッターンナイダ。リマパッロや。ちげ。あ、ちゅうしゃの時間です。何に食らってしまうか、オーストラ。何をするんですか。何何。アップ、アップ。 ワクワク。レッツネットにしてやんよ。ジガニ。私の活躍に交互期待。ビクトリー。ダメ。シンボルトだ。ワンタンキル狙ってこう。ん?はい。はい、それね。結構とか。リマパッロ。私のターン。誰が乗るの?死なみのが。うっだ。 さっと。ガードブレイク。あ、 miltäs meidän tehtävät näyttäis? Hetken tosta. Dogo damage, joo. Noin on tehty. Glide, Mrs. Glide. Mistäs näet saa sitten? Looks like my cute adventurer is surrounded by ghost-type monsters. Please, can you help? I don't know how I can live without her. I'll do anything you want, so please help her. Yeah. Thinking of giving a present to a girl I like. She likes tulips, so I want to give her some tulips as a present. Can you help me get some tulips? Eikös... Joo, meillä on tulipit jo. Mistä vois... jonkun käydä niinku palauttaankin. No. Joo, Pixel Vader, noi oli saklin kovia. Tästä jälkeen koittaa mennä kattoo, jos ne olis tarpeeksi leveliä sinne luolastoon. Saas ne tehtävät tehty, jotta sillä voi voisi käydä palauttaa nämä. Mutta mä en et päästä noita kauas. Näppö. Noin. Lähti siihen. Dago Jelly. Mille sitä haluaa grindata näitä kaikkia herbejä ja muita roskaa täällä. Rush! Pitää muistaa käyttää tuota First Aidia usein. Sitten meillä on siinäkin mahdollisuus. Läpi näitä kalliita helajuttuja käyttää.
päivitäs täältä. Sitten me mennään suoraan Neptuniin. Sitten mennään kilta, report. Joo, doko damage, kyllä. Mitäs me tästä saadaan? Lamp dokos. Kriittejä. Report. Yes, please. No niin, nyt meillä pitäisi olla tarpeeksi rahaa ostaa tavaraa meille. Ostettikin bamboo swordi, mutta ei varustettu sitä koskaan. No niin, taas mitä täällä olisi. Processor unit not equipped. Mitäs tää tekis, jos mä... Ei se niinku tunnu vaikuttavan oikein mihinkään. Okei. Kai se selviää jossain vaiheessa. Joo, mutta... Joo, kummallekin sais periaatteessa nää. Joo. No tosta... Kahden setti. Armlet. Joo. Sitten... annetaan sinne varusteet. Ei ku joo, tää oli vaan yhteen slottiin. Joten me vähän tuhlattiin rahaa tossa, mutta noin. Joo. Taas ihan vitalitia muuten. Ainakin Neptunelle. Sitten kombi. Kombas. Bandits. Ja turhiin. Otetaan sulle toi men, mitä toi tarkoittaa. Voisi oikein kattoo. Napedia. Play. Ei. Ei. Tää on tuollis muuten joo kaikki noin.